Vuoden 2011 talvipäivät järjestetään täällä Kuopiossa ja meillä on talvipäivien teemana kasvavaan yhteyteen. Tuo teema pitää sisällään evankelioinnin, opetuslapseuttamisen ja paimenuuden. Ja meillä on puhujavieraina tälle talvipäiville kutsuttu muun muassa Venäjältä Permin helluntaiseurakunnan perustaja ja johtaja. Hän on samalla myös Venäjän helluntai-unionin pääpiispa Edvard Grabovenko. Hän tulee puhumaan evankelioinnista ja näystä evankelioinnissa Venäjän voittamisesta. Ketäs muita puhujavieraita meillä, Pate, onkaan siellä? Sitten on tulossa? Saksasta tulee Saksan helluntailiikkeen yksi merkittävä vaikuttaja Roman Sievert. Ja sitten perjantai-iltana on mies, joka ei kaipaa todella esittelyjä, veli Taivaallinen. Veli Jun. Ja sen lisäksi meillä tulee ei viimeisempänä ja vähäisimpänä, vaan todellakin suomalaisena puhujavieraana Tampereen helluntaiseurakunnan johtava pastori Usko Katto, joka on menestyksellisesti solunäkyä toteuttanut siellä seurakunnassa yhdessä tiimiensä kanssa ja opetuslapseuttamista. Muista ilmoittautua ajoissa 15. päivä joulukuuta mennessä. Ja tervetuloa Kuopioon kasvavaan yhteyteen.